Lego Studio 2220. Me lähdetään jatkaa hiketystä Alien Predatorsin parissa. Kyllä vain. Joo, mutta elikkä me lähdetään siis jatkamaan, mihin me jäätiin viimeksi. Me jäätiin johonkin tota... Olisiko ollut Marinin pakkos maa, vai mihin me jäätiin viimeksi? En muista. Joo, jäti tähän näin. Elikkä siis Marinilla jatketaan me. Meillä on haulikkoja, pistoolia. Nyt tulee nämä ärsyttävät facehackerit, elikkä nämä naamahalajat. Ja nämä Alienin ensimmäiset muotoiset olivat ärsyttävät. Mä vihaan näitä yli kaiken, koska ne on niin nopeita. Haha, mutta ei ole nopeampi kuin minä. Ja ne kiusaa mua tosi paljon. Mutta mitäs väliä sillä on? Me... Elikkä, joo. Hetki on ihan täynnä. Mulla on kolme Steamia ja... Mulla on... Joo. Joo. No, siihen kuoli veshakkeri. Mut joo, eli tosiaan mulla on uusi kamera, tai siis muistikortti. Tää ja... Mulla on niinku on uusi muistikortti, joka on 32-gigainen muistikortti. Mä en löytänyt 62-gigan muistikortti, joten tota... Joten... Me pärjätään kyllä 32-gigan muistikortilla, koska tilaa löytyy ja tälleen. Me vaan kuvataan vaan silleen niinku semmosii 10 minuutin pätkiä, 15 minuutin pätkiä.
Noin. Kuole. Okei. Elikkä joo, kuten mä sanoin, niin mä kuvaan tota silleen niin.